No moi kaikki. Mun nimi on Ozan Yanar. Mä oon vihreiden eurovaaliehdokas. Ja tässä on nyt käynyt niin, että mä oon saanut vaalien huonoimman äänestysnumeron, joka on 171. Ja jos me mietitään, että minkä takia se on huonoin numero, niin se on huonoin numero sen takia, että 1 ja 7 ne on tosi ongelmallisia numeroita. Niistä tulee yleensä hylättyjä ääniä. Mä haluan näyttää mun rakkaille tukijoille, kuinka se kirjoitetaan, jotta ei tulisi hylättyjä ääniä. Nyt aloitetaan vaikka siitä, että äänestyskopissa te tuutte saamaan suurin piirtein tämän näköisen paperin. Siinä tulee olemaan tämä paikka, johon laitetaan numero ja sitten jotain kirjoituksia tässä. Ja 171, kuinka se kirjoitetaan? Kirjoitetaan näin. 1 ilman väkästä, 7 poikkiviivalla, sitten 1 ilman väkästä. Ja sitten se on siinä. Ja tämä taitetaan ja laitetaan äänestyslaatikkoon. Ja ennakkoäänestyshän on nyt alkanut keskiviikkona, eli 14. päivä, ja ulottuu tuohon ensi tiistaihin asti, eli 25. on viimeisin ennakkoäänestyspäivä. 25. päivä on sitten varsinainen äänestyspäivä, mutta mä uskon, että mun rakkaat tukijat ja mun ystävät osaatte kirjoittaa tämän oikein, ja 1 ilman väkästä ja 7 poikkiviivalla, niin saadaan 171 kirjoitettua oikein, ja kiitos teille oikein paljon tästä kampanjasta. Tää on ollut ihan mahtavaa kampanjaa ja mä oon saanut tosi paljon tukea ja kiitos siitä, ja 171, kiitos teille.